ja tanssiperinteet, hyvää valmennusosaamista. Ja aina näemme sieltä myös laadukkaita pareja. Tässä vuoroon luistelevat Katariina Müller, Tim Diek, jotka harjoittelevat niin Oberstdorfissa kuin Yhdysvalloissa, Cantonissa. Yhden jalan askel sarjalla liikkeelle. Serpenttiini askelsarjasta ensimmäiseen nostoon, joka on kahden noston yhdistelmä. Twissel-sarjoissa rinnakkain luisteltavissa twisseleissä arvostellaan nyt sitten tai arvioidaan sekä mies että nainen erikseen. Eli tulee kummallekin nuo laatupisteet siitä. Eli jos toinen jollain tavalla tekee virheitä siinä, niin se silti pysyy se pistemäärä ylhäällä. Tuossa tuo sliding movement, joka on yksi näistä koreografisista liikeosista. Pieni herpaantuminen Katariinalla piruetin jälkeen, josta kuitenkin hyvin seuraavaan nostoon. Näin on nähty saksalaisjäätanssia, aika koskettava teema tällä tanssilla. The way through cancer, eli tie läpi syöpä, taudin, eli tällainen aika vakava aiheinen heidän tämä vapaatanssissa, joka toimi juuri siitä syystä, että tässä tämä liikekieli ja tanssikieli oli vähän erilainen. Ei oltu millään tavalla perinteiden äärellä, vaan tässä haettiin uusia liikeratoja ja
jollain tavalla erilaista tapaa ilmaista tätä valittua teemaa. Samaa mietin, ja tuossa yhdessä vaiheessa musiikissakin sanat toistivat erilaisia tunteita, ja mielestäni se oli hieno yksi tehokeino siinä, miten sitten myös tanssipari voi tuoda niitä tunteita sanojen mukaan esiin. Mutta hienoja ja taas erilaisia liikkeitä tässäkin vapaa-tanssissa. Kyllä, ja tämä idea ja kokonaisuus, josta lähdetään rakentamaan tätä tanssia, niin se lähtökohta on vaativa tällaisen tarinan kertomisessa. Ja sitten kun siinä onnistutaan, niin se on todella hyvä juttu. Aina se ei onnistu, mutta tässä minusta oli onnistuttu. Ainoa mitä jäin miettimään, niin oli se, että riittikö heidän tekniikkansa aivan näiden valittujen liikkeiden tasolle. Mutta ehkä harjoitus tuo sitten lisää vielä selkeyttä ja puhtautta tähän kokonaisuuteen. Siellä vielä oli osia, jotka vaatii hiomista. Joo, ehkä semmoinen ihan lopullinen selkeys jäi vielä uupumaan. Varsinkin tanssissa mielestäni näkyy se, miten aina ohjelmat, kun kausi etenee, niin ne puhkeavat jossain vaiheessa kukkaan, ja ne toistot, mitä kauden aikanakin vielä tehdään, niin ne tuovat tulosta ja aina jotenkin kasvattavat ohjelmia loppukautta kohden. Kaikki helpottuu loppukautta kohden tietyllä tavalla. Kilpailu kovenee, mutta juttu helpottuu. Sitten pisteet Müller-Dick-parille, jotka olivat seitsemäntinen rytmitanssin jälkeen, ne nousevat hienosti tuonne 97 saakka. Kauden parhaansa hekin luistelevat tässä ja saavat tuomareilta myös kohtuullisen korkeat osa-aluepisteet, joten tämä menee läpi, tämä heidän vapaa-tanssinsa ilman mitään vähennyksiä.